Ja takarivi messiin! Tuut sä nyt! Lähtee sitä ääntä! Nyt kädet ilmaan, näin! Ja kunnon ääni, niin että Ruotsin puolella kuuluu! Hyvät naiset ja herrat! Jarppi Leppälä ja HP Parvioinen! Mahtavaa, mahtavaa! Mikäs täällä on meininki? Moniko oli katsomassa sitä ensimmäistä settiä? No, kenelle tää on niinku neitsyt matka, eli ensimmäinen keikka? Aika hyvin on tullut uutta porukkaa. Tervetuloa teillekin vaan tänne suurille rakennusmessuille. Mehän ollaan täällä vähän niinku... On tää niinku kansalle leipää ja sirkushuvea, niin me ollaan varmaan se sirkushuvi sitten. No ei onneksi olla järjen ääninä tänään. Mutta mistä tää homma käytiin? Joo, monihan teistä ekassa setissä näki, kun mun naamaa vähän lämmiteltiin, mutta teille uusille tiedoksi. Mulla on tässä tällainen jättikuminauha. Ja tää on äärimmäisen kätevä tapa lämmitellä nämä kasvonlihakset, kun HPkin joutuu paljon puhumaan tässä lavalla, niin mitä jos lämmiteltäis sen naama? Haluatteko te nähdä? Tavallaan tuota vastausta en halunnut kuulla, mutta menkää nyt. Joo. Kuinka moni teistä on kokeillut joskus sellaisen kuminauhalla läpsäät kanssa sormeen tai käteen? Se aika ikävältä se tuntuu, niin nyt kokeillaan sitten ihan niinku olan takaa. Osa tietää mikä on homman nimi. Muille tiedoksi myös, että mitä enemmän teistä lähtee ääntä, sen pitemmälle mä vedän. Eli lähdetään huutaan yhteen ääneen. Hei! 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 3, 2, 1! Wow! En mä sitä lämmittelystä tiedä, mutta kyllä on puuduttaa. Mahtavaa! No niin! Annetaan HP:lle aplodit! Hei, siitä se lähtee! Tää herättää aika hyvästi, varsinkin aamulla, niin voi sanoa, että uni loppuu saman tien, kun kuminauha räpsähtää tuohon nassulle. Nyt kun ollaan rakentajamessuilla, Jarppi kun on siis niinku melkein valmis insinööri, niin sen takia Jarppi on vähän tälleen rakennellut ja kehitellyt tälleen melkein täydellisesti toimiva painetykki. Tää on erittäin hieno, niinku huomaatte, niin tää on niinku melkein valmiin insinöörin toimintaa. Täällä on johtoja vedetty vähän vaan roudarilla sinne tänne. Pinta-asennuksella. Pinta-asennuksella. No mutta, mitäs sanoisitte? Jos mä voisin vähän harjoitella vähän niinku singolla ampuntaa, ja mä katsoisin, että saako tuo Jarpin oikein tipahtamaan polvilleen. Miltä se kuulostaa? Kyllä! Jarppi! Joo, Jarppi ei voi kuitenkaan naamaan ampua, se on näyttelijä. Niin otetaan tuohon vatsan alueelle, siinä sulla on niinku hyvin sitä osuma pinta-alaa. Niin mullahan on muuten tää maalitaulu. On! Niin tavallaan, että jos kun tikoilla, niin jos mä nyt osuisin sitten selkeästi tonne 10. Ja niin kuin aina meidän hommissa, turvallisuus ensin. Eikö kuinka se oli? Nimenomaan. Älä osoita sitä mua naamaa, hei. Mä oon oikeesti näyttelijä. No nyt kun on pikku Älä yleisöön osoita, hullu. Oho. Nyt siellä takana niin... Ei naamaa, no! Älä osoita kasvoihin sille. No, pysy paikalla, mulla on helpompi tähdätä. Osoita naamaa sitä. No niin, nyt paikalla ja sitten lähtee. Osoita naamaa sille. Ei kun mulla ei oo sormia liipaasimella, nyt pysy paikalla. No niin, siihtaat siinä ja mä teen lasketuksen. Pistä mikrofonin siihen, niin pidä kaksin käsin kiinni siitä. No niin, ja siihtaat. No niin, lähdetään kaikki laskemaan 5 alaspäin. 5. 4.
Näittekö Jarpin ilmeen? Taratun aseen kai saa koskaan tosiaan helo. Tuo oli samanlainen ilme, kun Jarppi käy aamulla kakkalla. No niin, ei pidetä sitä jännityksessä tämän yhtään kauempaa, sitten mennään. 3 alaspäin. Ei oo pistänyt 2 kättä siihen, noniin. 3 alaspäin, 3! Ai! Hetkonen, miten se lähti noin lujaa? Tää on ihan laitettu. Melkein toimiva. Palle! Antakaa henkeä vetävälle Jarpille aplodi. Meidän hommissa on kyllä se hauskaa, että joskus yllättää, kun tavallaan nämä laitteet toimii vähän paremmin kuin luulee. Tää oli kyllä... Nyt kyllä osu todella hyvin. Tuota voi kutsua jo isoksi mustellaksi. Näin on, mutta ettei tää koko homma ole se niinku pelkästään tätä meidän hölmöilyä, niin taas tarvittais 3 innokasta vapaaehtoista lauteille. Has. Otetaan täältä sivulta siitä. Tervetuloa. Ja sitten otetaan... Tarvitaan joku kilpailija sieltä. Joo. Juuri siinä lavalle. Ja sitten Jarppi, otapa sinä yksi. Mistä se tuli se ensimmäinen? Se on kiertämässä. Ai se on kiertämässä. Otetaan yksi vielä. Se on yksi poika. Mikäs se oli se toinen poika vai tyttö? Ahaa. Kuka haluaa lavalle? Kuka? Okei. Otetaan sitten siitä. No niin. Autetaan. Moi, mikä sun nimi on? Terve. Entäs sun nimi? Morjesta. Ja sun nimi? Terve. Mahtavaa, että ootte tullut tänne. No, asettautukaapa vähän sinne päin. Sillä lailla niin kuin laajalle alueelle nimittäin. Ootteko koskaan kuullut pesäpallosta? No hyvä, tällä ei oo mitään tekemistä sen kanssa. Entäs sellainen kansallislaji kuin tukkihumala, onko tuttu? Onko teille, kenelle on tuttu tukkihumala? No lajihan niin kun historia menee hyvin kauas tuonne 1980-luvulle, mutta mennään suoraan itse kilpailuun. Eli tukkihumalassaan otsa laitetaan kiinni tähän mailaan, jonka jälkeen sitten 20 olisi aika hyvä. Onko 20 riittävä? Se on hyvä. On se, kyllä 20. Se tulee aika pökkelyksi. Oh. Ja sen jälkeen siis otsa kiinni ja lähtölaukaus kun tulee, niin 20 kertaa pyöritään tästä ympäri. Ja koska meillä on lavatilaa näin vähän, niin ei sen jälkeen tarvitse juosta mitkään, vaan pyörimisen jälkeen pitää pystyä seisomaan tälleen suoraan. Pitää seistä paikallaan kuin patsas. Ja tämähän on siis nopeuskilpailu. Suosittelen, että yleisö kannustaa omia suosikkejansa ja te toki niin kuin kilpailette tosissanne. Onko meidän kisailijat ymmärtänyt säännöt? Joo. Erittäin. Oletko ymmärtänyt säännöt? Joo. Oletko ymmärtänyt säännöt? Ehdottomasti. No niin! Onko yleisö valmiina? Ja tehdään sellainen homma, että kun tässä vähän menee pääpyörälle, jos joku meidän kilpailijoista sattuu hojaantumaan täältä lavalta alas, niin ottakaa kiinni. Älkää väistäkö. No niin. Ja sitten lähtee. Paikoillanne. Valmiit. Ja pyörii! Hei, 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 hei. Hyvä tahtia menee, Tanner töpisee. Jarppi, katoppa sieltä, ota vähän. Joo, mä kokkaan täältä. Saanko otettua taakse kanssa? Ota täältä vähän tätä kulmaa. Täällä ollaan nimittäin pyöritty jo. 10 ollaan menty. Mitä, onko menikö 20 jo? On! Täällä nyt on laskuista sekaisin. Ja jaittaa. Montako se on pyörinyt?
pyöritään antauksella. Pysyy paikoillaan kuin veistos. Aivan mahtakaa, antakaa itsellenne isot aplodit, hienosti suoritettu. Mahtavaa suoriutumista. Tää oli ja mitä niin- veistoksia. Oli ihan hauska kilpailu. Nyt on pakko sanoa, tässä ei jos tarvitsee miettiä, että voittaja vaan tuolla pyörinnällä jokainen ansaitusti saa palkinnon tästä hienosta osallistumisesta. Kiitos teille oikein paljon. Vielä kerran antakaa raikuvat aplodit. Me voidaan ottaa nämä kepit pois, ettei tuolla yleisössä tuu erippuraa. Jaha. Meillä olisi yksi juttu vielä, ennen kuin siirrytään tonne nimmareiden jakoon. Joo. Haluaisitteko vielä nähdä? Nimittäin mä oon vahvasti sitä mieltä, että HP on ollut ihan liikaa äänessä. Mitäs me hiljennettäis? Millä sen sais hiljaiseksi? No lekalla tietenkin. Mutta jos me halutaan se tänään hereille, niin ei käytetä sitä. Onko muita ideoita? Jakoavain on kans oikein mahtava idea. Mutta mä ehdotan tällaista, toivottavasti sopii kaikille. Niin siis eikö tää pitäisi myös sopia mulle erityisesti? Tää varsinaisesti kysytään, mulla on tässä tällainen teollisuuskitoja. Pisimmät niitit, mitä täältä kaupasta löytyy. Mennään jo tuonne. Mitä jos me niitattais nämä paperit HP:n kieleen? Siinä kuulit, yleisö vaatii. No niin. No niin, tällä on ainakin hetkeksi aikaa hiljenee. Ainakin hetkeksi aikaa. Haluatteko nähdä? Mitä? Niin, ei sitten muuta kuin... Lähdetään siitä Ai ei ollut valmista vielä. Onko nyt? Nyt on valmista. 3, 2, 1. Se on hänen. No niin HP, koitappa vaikka laulaa jotakin. Joo, tää on ihan hyvä kukkulaa. Kaikki mukaan. Hei, aivan mahtavaa, että olette kaikki tullut tänne paikalle meitä katsomaan. Me siirrytään HP:n kanssa tuohon suuntaan johonkin jakaa nimmareita. Yritetään tehdä sellainen jonomuodostelma. Ei sellainen härpallo kuin viimeksi, että kerittäis mahdollisimman monelle jakaa. Käydään ottais noin HP kielestä nasta pois ja siirrytään tonne noin. Kiitoksia!